peli mukana. Episode 2. Joo, näyttäisi olla. Niin. Jaha. Ras niin. Kaplautaan. Otetaan metrosta. Joo, tai siis tää junamatka oli kyllä uskomattoman syvältä. Niin joo, me lopetettiin junassa. Missä on aluksi? Mitä tapahtuu? Oi, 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 oi. Mutta missä on aluksi? Sinun naiseni on kadonnut. Tää uppoo. Hei tota... Siellä. Oh, Gordon, thank God you're okay. Aluks minä... I'll get you out of there. Joo. Let's hope this still works. Stand back. Naiseni pelastaa minut pulosta. Here, you take gravity gun. You're better with it than I am. When I couldn't find kiitos, you, I can... Kiitos. I know, I shouldn't have worried. Well, we should keep moving. I'm sure the Combine haven't forgotten about us. I heard Vortigaunts a few minutes ago. Maybe they're still around. We've got a long way to go to find my dad. It'd be nice to have some extra help. Kyllä, okay. Kyllä. All right. Iskä etsimässä. Let's go. Mut sillähän on iskä tässä jo. Klyppeniin johdolla eteen. Okei. Okay. Kato, nyt mulla on metäs. Noniin. Mennään mettään. Täällä on karhuja ja susia. Vaan meni. Joo, se vähän poksahti toi kaupunki. Oh my god. The Citadel. What the hell is happening? Kaikki meni paskaksi. Voi ei! Tää vittu! Jaha. Oh shit. Nyt meidän pitää mennä tuonne sulkemaan portaali vai? Ei, ei, älä mitä sinne puhut! Mä oon tässä. Nyt sä sekoitat henkilön. Jaha, kateus iski. Kolmas ja neljäs pyörä sitä. Tää on mun nainen. Tölkätä. Kato, Henry Rock blokkaa mut nyt. Tätä pääsee kaivoskäytävää pitkin. Se ei blokkaa, vaan se Rock blokkaa nyt. Rock blokkaa, joo. Täällä on kaivoskäytävä. Jaha. Zombies. I got it. Mitä?
Mitä kävi? Kiitos. Ei tässä vaan. Meni vähän tutkareen paikkoja ja sit luulin, että mä oon vaarassa, mutta... Tai niin mulla on toi nainen tossa, joka takaa mun... Has my back at all times. Jep. Jep. Tänne pitäis vissiin saada piirre. Okei, a communication center. Let's see if we can get out a message to my dad. Dr. Kleiner and my dad are up north at an old missile base. I hope they're still using this frequency. They're trying to help launch a... Ah, here we go! Noni. Damn. Mä löysin tämmösen kaverinkin täältä. Katos. Se on sun... sun pi... tota niin niin... veli. Noni. Oh, on vähän samaa näköä, joo. Oota, mä otan tästä kuvan. Noin. Yes. Wow. Not sure what I did, but it worked. Mä pistin virtaa töpselin seinääni. Noni. Joo. Siinä on iskä. Alex. Thank God. I can hardly believe it. Don't worry, Dad. We're fine. But something really strange is happening with the Citadel. Oh yes. We've been monitoring the situation. The raw discharge of the Meltdown has been focused on the beam of portal energy. It's the Combine. They're trying to open another gateway. Yes. What you're seeing is the infancy of a super portal. If it attains full strength, it'll be the 7-hour war all over again. Except this time we won't last 7 minutes. My God. Gordon, what if... Mutta meillä on onneksi turvallisuusvastaava mukana. From the Citadel? In the control room. Joo. Yeah. We're feeding huge volumes of data directly into the core destruction sequence. Magnuson, did you hear that? I'll bet it's the Combine Portal Code. Yes, yes. I downloaded the whole packet. Guess what they're doing? Well, of course they have. So it's Magnusson. No. Joo. Näyttää tosi tärkeät. Joku svedu. Eikä tää luottaa. Ei voi luottaa sveduun, se on uus pais. Is the specific contact code for the Combine Overworld. Good God. If I am right about this, and I have no reason to... Mä olen korporate tyyppi. Ei voi luottaa. The very code Dr. Mossman had hoped to recover. Now, how soon can you get here? Well, we'll have to get our bearings, but we can definitely... There is no time to waste. We'll need to step up the launch schedule. And now, as soon as you get here with the signature data, we'll encode the satellite and get the damn thing into orbit. Get here as quickly as you can, you two. Dad? Dad! You're breaking up! Come in! Dad, are you there? Dad! Jaha. Kombine vissiin löysi meidät. Joo. We need to keep moving. Ketua on tuolla edessä. Tänne vaan. Ah, myrkkyhän määräkki. Ah, my God! Hui, tapoin sen tuolilla. Nikola, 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 seiso siinä, seiso siinä. Okei. Okay. Rami meidän reunaan. Aha. Nikola, seiso siinä. Onks tää ok, Rami? Seiso siinä, Nikola. Ei murskaantunut. Sulle ei käynyt mitään. Joo. Ei oikein tapahtunut. Huono onni on rikottu. Flippen was smash. Joo. Smash. Nyt se on rikottu. Flippen nyt kestää mitä vaan. Jep. Mä
Jaa. Okei. Täällä on jotain venäjänkielistä tekstiä. Olisiko se hetkin? Lintu. Hetkinen. Shh, quiet. We're not alone. Mikä on tappanut nää Antlionit? Tässä uusia vihollisia. Tumalakaan niin helvetisti. Jaha. Portti auki. That. Hei! Aluksi kaapattiin. No. Oh shit. No! Oh, hei! Sille. Ei jotain. Hei. Nyt mun nainen kuoli. Pojat, mehän pitää tää peli. Sille, aluksi siltä meni piikki läpi rintakehästä. Nyt on aika pahat tilanteet. Portakaunki. Oho, kato se vetää kungfuotteita. Me vaan niinku chillataan täällä. I am pleased to see at least you are an free man. Neo. Makes sense. Nyt Neo ei miettinyt sillä, että healing her will require more than I alone can conjure. Let me summon my king. Kato, silmät on auki. Oho. Tuo lisää vortekaan. Parittelukutsu. Siinä on auki, kato nyt sitä. My kin will meet us at a sheltered location beneath the surface. We must move her there quickly. I will stabilize her if the free man will provide us with protection. Nyt se sieppaa mun naisen. Se on mukamastaan huonossa kunnossa, ei sen pitää viedä siihen. Niin. Se on pettänyt ton kanssa meikäläistä koko tän ajan. Niin, kaivokseen pitää mennä. Paitsi että kattokaa, ei tällä ole mitään, mitä se pettää. Niin joo. Oli siinä se keskimmäinen raaja. Oli siinä se keskimmäinen raaja. Ai kun niin, jos nää... Tää on näitä kyrpärintoja, näillä on tämmönen niinku erikoinen. Niin sillä on rinnassa tämmönen. Uloke. En laju neidä. Jos täällä on hissi. Osata aseita käteen. Crowbari. Flippen tänne vaan. Pukasko? Mitä siellä tapahtuu? Pääseksä
Pääseekö liikkuun, Flippeni? Tää ei niinku... Tää hissi ei niinku liikku. Joo. Me ottaa tommosen lainisen loppuun. Pukas. Sen pitäis lähteä, kato kun ton ottaa ton noin ton sorkkaraudan. Niin totta joo. Niin ja. We have lost all dear to us. Mihin se vie se? Porukkoinen luokse. Sen luolaa, onko se sanoo? Kin. Joo, tämmönen systeemi. Eli... Mitä sä teit? Mä menin tänne jo tällä ihan turvallisesti ja vaan kuolet. Jaha. Joo, siinä tuli se spavnattiin niinku viereen, niin sit tiputtiin tossa. Jaha. Mitä ei, tää kaikki nyt niinku lentelee ja romahtelee. Pärisee vähän. Ui. Mitä siellä tapahtuu? Täällä on noita myrkkyhämäkeä. Mä muistan tän. Tää on oikein kiva paikka. Nauttiiko Flippeni siitä? Toikos ne marot jotain? Ottakaa tästä aseen. Mistä? Mä sain aseen, mulla ei luot. Mistä saa aseen? Mitä vittua? Siitä... Mitä marot tekee? Siitä ei... Mä en tiedä saaks tätä enää. Mä otin yhden, mutta siinä ei ollut luot. Mä vastuun okay. Päälle se kuoli. Missä niitä äiti on? Ole mennä. Pystyn tää ottaan tällä aseella. Ei pysty. Kato mä tavallinen päälle. Just mä. Kuka tällä on eniten toukkia? Täällä on joku toukka, näitten tuota toukkia, joku emo ja joku kuningatar täällä jossain pesässä ja niin pitää se.
viisasti. Niin tosi nopeeta jo. Jaha, täällä on joku. Oi, mikä toi on? Kuvituu lukki. Niin se niitten äiti vai? Antlion work here. Ah, ne on antlionit, jaa. Okei. Löytyy ammuksia ja aseita. Okei. Mä sain shotgunia. Tarvii haulikon. Tai mulla on ainakin. Tarvittiin kaikki saa. Tekään tänne sitten alas mennä. Kannattiko sinne mennä? Revolveri. Revolveri löytetään. Sorry. Tähän. Osuin vahingossa sun tynnyriin. No ei tulta magia mikään. My god. Ouch. Niin kyllä tie. Oho, iso. Ai mistä? Saas, no se toukista HP:tä vai? Katos, niin muuten saake. Joo, mä en tajunnu. Ei huono. Lajani pääsee Barnatlen sisään. Joo.
vähän erilainen taso tämä. Joo. Joo, mä se tykkää. Ihan on kiva tämmönen. Tää vaihtelu tuohon kaupunkimaisemaan. Ja viemäreihin. Mia. Hän menee Half-Life 2 tuholaistorjua edition. Joo. Tässä on toi vastarintaliikkeen tykkitorni. Jaha. Joo. Siellä se. Not be disturbed. Yeah, well, about that. As long as you're down here, Freeman, maybe. Let me show you how the antlion sensors work. Got some supplies over here if you need them. Health and ammo, that sort of thing. Täällä on medkittiä ja ammuksia. Ja miinoja. Täällä saa vaan. Joo, miinoja saa täältä. More lights mean more antlions. When a tunnel lights up, we move a few turrets in front of it. Pretty simple, eh, Doc? Okei, kuuntelitteko sitä, mitä toi sanoi? Juu. Osittain. Joo. The board says, as long as we don't step on their grubs, they shouldn't hear us this far from the nest. Yeah, well, that's a theory I'd rather not test. Alyksia hoidetaan täällä. Joo. Yeah. Hey, Griggs. You might want to show Dr. Freeman where we keep the supplies, huh? Oh, yeah. Down there by the vault. Everything you need for doctoring. They're coming. Vasemmalta. Let's move. We have to defend the fort. Nice one, Shepard. Kaa toi toinen kantoo. Niin joo, totta. Se Henksin kehittämä taktiikka. Vasemmalta. Toivottavasti ne ei tule kahdesta suunnasta yhtäkään. Niin.
Miina on aika lähellä. Tämmönen rento taktiikka. Tulee Trumpin taktiikka tulee. Jep. Tämmönen vaan tulee tankilla. No niin. Toi kultta luoteeko. Joo. Jep. Kahdesta tulee. Pidä vähän taaempana, niin mä voin tukea molempia käytäviä. Täällä on konepistoliammuksia. Oikealta tulee. Tulee kahdesta. Ei ku kolmesta. Joo, mä etän tähän tuolta. Mä menen tänne vaikka tänne vasemmalle. Joo. Kaikki ok. Juu. Sitten viimeinen osio kaikista. Okei, no niin. Okei, onks flippeni? No mä menen flippenin kanssa. Okei, noi oikea pitää noi tekoälyt niin. Pidän keskeltä.
avoid. Cover me, Shaq! Mulle muuten enää. Tämä on haulikko ja konepistoolin vuoteja molemmilla puolella. Kaikista suunnista. Mä otan oikein puolen. Ota 24. Joo, henksi pidä se. Joku tarvittais tohon pikku flipperin päästä sä tohon pienellä. Okei. Turretti menetettiin. MP sit ei pitänyt. Tossa mun takan. Cover me while I reload. Joo. Ne ei oikein kestä mitään. Kai niitä on päivitetty, että kun oli semmosia loppumaton kestävyys niinku. 12 tulee. Get down. Get ready. Kaikki vaan tähän. Cover me while I reload. Aiku jäädään vortekauntti. Oho, vähän ystävällis miestä tuli tosta. Okei, nyt leijakapaata.
Joo, mä oon... Valmiina. Hei, kolme. Varoitusvaloa joka suunnasta. Oo, oh, mun perässä. Kumo tuli alas. Kuoli. Pagaan! Vittu! Melkoista.